on täällä sit jossain ne ravuurit kanssa, ne tulee varmaan jossakin kohti vastaan, mutta sitten vaan ohitetaan rauhassa. Tää on muuten aika lailla suora tää eka pätkä, siinä tulee yksi käännös oikealle. Se on semmonen Y-mallinen risteys, siinä on selkeästi oikea ja vasen, niin mennään siitä oikein. Voitte ruveta ottaa ravia. Hyvä. Ja sit saa ravata reippaasti. Ajatelkaa, että jokainen askel ratsastetaan, että siellä ei jää ja ottaa kyytiä. Maastossa on eri, kun täällä ei ole mitään aitoja tai semmoista, niin ei pidä olettaa, että hevoset menee sinne mihin halutaan. Et koko ajan semmonen selkeä ajatus siitä mihinkä mennään. Otan Joel vähän ohjia tiukemmalle sieltä vielä. Joku voi... Jaha. Otetaan käyntiin. Ja sit mennään jonoon. Okei. Kävellä. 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 Nyppäskää ihan kunnolla. Ne ei saa lähteä ilman lupaa. Hyvä, kehukaa. Jatketaan suoraan. Mihinkähän asti se nyt meinaa mennä? No, jos tää menee kävelyksi, niin ravataan se toinen pätkä, mikä oli tarkoitus kävellä. Siellä oli raviponi sitä mieltä, että en ala. Se menee sinne. Voidaan jatkaa ravissa. Ja tosiaan pitäkää hyvin ohjat tuntumalla. Jos tuntuu, että pidäte ei mene läpi, niin toisella kädellä nyppäskää pari kertaa ihan kunnolla taakse. Mä huomaan, että se toimii lumpparilla varsinkin hyvin, kun se osaa olla vahva eestä. Eli jatketaan ravissa ja seuraavasta käännytään oikealle. Ja hyvin tarkkailette sitä vauhtia, että se ei ole kovempaa kuin mitä te pyydätte. Et heti otatte pidätteet sieltä, jos tulee erimielisyyttä ponin kanssa. Tästä oikealle. Joo, ne meni tonne. Ja sieltä jatketaan suoraan. Ponit oli selvästi sitä mieltä, että raviponeja olisi pitänyt vähän jahdata. Niin. Ja sit käyntiin ja käännytään vasemmalle. Kehukaa. Voitais tässä ottaa toinen ravipätkä, vai tuleeko sieltä joku vastaan? No joo, kerätämme vähän sen ravat. Täällä on ruuhkaa aika selvästi tänään. Saatte ottaa ravin. Oi hyvä. Et sä voi mennä toisen päälle, usko. Nyt on mukava reipas ravi porukalle.
Ja? Jane vaihto vaihetta. Tosiaan vinkki viitonen vielä, että jos joku poni puskee, niin tosiaan niin kuin kentälläkin otatte puskusuunnan ohjaa tiukemmalle, niin saatte sen lavan sieltä kiinni. Hyvä. Otetaan sit käyntiin. Tossa tulee autotie. Kehuka. Niin. Okei. Voidaan ottaa ravi. Meidän takana on sitten ravuuri. Se ei ole kauhean lähellä, mutta se on siellä. Ja nyt Veera pidätteet läpi. Pidätteet läpi. Nyppäätte reilusti taakse ja istutte kiinni. Ja sit kun ne hidastaa raville, niin nopeasti sipaasette siihen kaulalle. Ja hidastakaa. Edelleen. Prrrr. Joo. Okei, sä voit Selma laukata, et sä et jää kyytistä. Ja Veera ja Joel muutaman kerran kiskasette ihan kunnolla taakse. Hyvä, kehukaa, kehukaa. Hyvä. Ja sit jatketaan ravissa. Tuu vaan Selma ohi sieltä. Sitten voi nostaa laukan. Pitäkää hyvin ohjat tuntumalla. Onko kaikki hyvin? Jes, huikatkaa jos tulee ongelma. Jatketaan ihan suoraan. Sä tulee pieni kaare ja sit mäki. Hyvä, Rosa. Nyt Joel tarkkana, että humppari repe väistää, ei mitään. Sit voidaan jatkaa ravissa. Kehukaa! Rosa, sinä kans. Sieltä tulee kärryt vastaan, otetaanpa käyntiin. Sitten kun ollaan menty noitten ohi, niin katsotaan vielä ravipätkä sieltä. Herra jestas, hevonen, sä oot vahva. Tulee hyvää hauistreeniä tämän kanssa. Sinun kans, joo. No sinun. Oi! Hieno Rosa. Lyhennä Joel ohjat. Ihan selkeästi lyhennät sieltä. Taitava. Ei se tarkoita, Rosa, että mä kehun, niin sä änkeät sinne väliin heti. Tää oli kyllä paljon ravureita tänään.
Sitten otetaan käyntiin. Kehukaa, hyvä. Hienosti. Oi, nyt on repeillä pahat korvat. Tulee kohta Rosa turpaa. Hysh.